Laura on? Laura ei valitettavasti päässyt tulemaan, mutta me mennään nyt. Mä lähden mihinkään. Paula. Näissä kekkereissä vaan yksi voittaja ja se ei ole sinä. Sut pitäis laittaa lukkojen taakse. Sinja nyt! Me lähdetään nyt pikkupiknikille. Missä me ollaan? Raikkaassa maalaisilmassa. Täällä ei kaupungin hälinät häiritse. Mä kerron Lauralle, miten sä oot piinannut mua, jos on ex-vaimoa. Sä saat kultapieni satula ihan mitä sä haluat, mutta älä loukkaannu, kun kukaan ei kuuntele sua. Ai niin. Tässä on teidän varaamanne hotellihuone. Maksu on hoidettu etukäteen ja mikä kaikkein parhainta. Kotiin lähdön kanssa ei ole sitten mikään kiire. Laura, sä oot sekaisin. Sinä olet sekaisin. Sä satulet mun selkäni takana kaikenlaista, mitä mä mukaan olen tehnyt joskus ennen. Sä yrität pilata mun ääni. Sä olet sekaisin! Onpa hieno. Missä se kännykkä on? Ei ole mukana. Ai. Eikö se ole pienenä opetettu, että valehteleminen on valtavan rumaa? Lasse tajuaa, että sä oot kaiken tämän takana. Se hälyttää poliisit. Totta kai se kurahausi jotakin yrittää, mutta mitkään jäljet ei johda tänne vaan. Aina niin ihanan romanttiseen Pariisiin. Tuosta hyvästä mä voisin olla todella ilkeä. Mutta muista, että mä olen aina kiltti ja avulias mies.